Tervehdys! Tänään ollaan Fresh Garbage Recordsissa ja on haastattelussa kaupan omistaja Petri. Tervehdys ja kiva kun pääsi käymään haastattelua tekemään. Mahtavaa kun viimein järjestyi minun puolestani. Mutta lähdetään ihan liikenteeseen, että mikä innoitti alun perin perustamaan Fresh Garbage Recordsin ja mikä oli se konkreettinen lähtölaukaus tälle? No, tuttu tarina varmaan monelle levyjen keräilijöille. Levyjä tuli hamstrattua liikaa, yli omien tarpeiden, tuli ostettua isompia satseja. Sitten levyjä alkoi olla kämppä niin täynnä, ettei sinne enää mahtunut. Ja sitten päätti, että näille jotain pitää tehdä. Vanha duuni oli sellainen, että siitä sai elantonsa, mutta ei se juuri kiinnostanut. Niin sittenpä ainoaksi vaihtoehdoksi jäi, mitä keksiä, oli sellainen, että laitetaan levykauppa pystyyn niillä levyillä, mitä sieltä omista nurkista löytyy. Koska tämä on tapahtunut? 2015 pääsiäisenä avautui myymälä, mutta jo vuosi sitä ennen Fresh Garbage oli olemassa pelkkänä verkkokauppana. No, teillä on täällä valikoimissa sekä uusia että käytettyjä levyjä, niin kuinka tärkeä on niin kuin pitää molempia valikoimassa sekä vaan keskittyä jompiin kumpiin? No, meillähän on ollut uusia levyjä vasta reilu pari vuotta valikoimissa. Ja sanoisin, että niiden uusien levyjen etu on se, että sä pystyt pitämään tavallaan juuri sellaista valikoimaa, kun sä itse toivot. Käytettyissä levyissä sä oot aina sen varassa, että mitä sulle tulee sisään. Ja tavallaan se tekee sitten levykaupasta monipuolisemman se uusien levyjen valikoima. Onko Fresh Garbage Records erikoistunut johonkin tiettyyn genreen? Ei, meiltä löytyy lähes mitä vaan, että klassista meiltä ei löydy kuin ihan vähän jotain kokeellisempaa ja sitten teknoa meiltä ei juuri löydy, mutta muuten voi sanoa, että kaikki perusgenret on kyllä edustettuna. Minkälaiset levyt liikkuu tällä hetkellä eniten tai nopeimmin? Hyvä kysymys. Ehkä sanotaan, että käytettyjen puolella on koko tämän kaupan 10-vuotisen historian aikana huomannut, että hyvät peruslevyt, klassikot, jotka on edelleen klassikoita, liikkuu edelleen. En hirveästi valehtele, jos sanon, että me ollaan myyty tässä 10 vuoden aikana 100 kappaletta Bruce Springsteenin Born in the USA:ta. Kaikki luultavasti maksimissaan 10 hinnalla, koska sitä levyä vaan löytyy niin paljon. Ja uusien puolella ehkä siinä on sama homma, että ihan uusista julkaisuista on aina vaikea sanoa, että mikä lähtee myymään, mikä ei. Mutta meillä on aika laajat valikoimat klassikoita ja vielä erittäin järkihintaan. Niin siellä tällaiset, sanotaan vaikka My Bloody Valentine-tyyppiset ysäri indie-bändit, jota on hirveän vaikea löytää niitä alkuperäisiä levyjä, niin sitten ne, kun yhtäkkiä tulee vastaan uutena järkihintainen versio, niin ei siinä paljon tarvitse sitten ostopäätöstä miettiä. No me ollaan nyt täällä teidän uudessa sijainnissa, mikä on ihan selkeästi isompikin, niin oliko tämä niinku se semmoinen perussyy, kun te hiljattain muutitte Töölöstä Hakaniemeen? Se oli oikeastaan se ainut syy. Töölö oli tosinasta paikka, siellä me oltiin 8 vuotta siellä, kasvatettiin asiakaskuntaa, mutta se tila oli sellainen, että sitä ei pystynyt siitä laajentamaan mihinkään. Ja meillä kuitenkin valikoima kasvoi koko ajan, ei pelkästään sen takia, että ne uudet tuli mukaan kuvioihin, mutta myös käytettyjen valikoima on koko aika laajentunut. Sitten meillä oli siellä kaikki tilat käytössä, kaikki nurkat, kaikki lattiat ja siitä huolimatta kaikki hinnoitellut levyt ei mahtunut esille. Eli alettiin, sanotaan, että jo useampi vuosi sitten vähän niin kuin haistelemaan, että josko jostain löytyisi uusi liiketila ja sitten sain tästä nykyisestä liiketilasta pientä etukäteishuhua jo vuosi sitten ja tavallaan tästä muodostui semmoinen referenssi, että jostain tältä alueelta jostain tämän tyyppinen tila ja sitten lopulta se tila, minkä alun perinkin halusin, niin se tuli vapaaksi ja sain sen. Ja olen kyllä todella tyytyväinen.
onko asiakkaat löytäneet kuinka hyvin tänne uuteen sijaintiin? No kyllä täytyy sanoa todella hyvin, että varsinkin ensimmäistä pari viikkoa oli kyllä aikamoista vilskettä, kun tuli sekä uutta että vanhaa asiakasta ja tuli myös takas niitä asiakkaita, jotka on viimeksi käynyt, kun liiketila oli vielä teurastamolla, mutta eivät ole jaksaneet töölöön vaivautua, niin siinä mielessä ihan kiva, että löytää myös vanhoja asiakkaita ikään kuin uutena. Eli uusia asiakkaita on myös löytynyt? On tullut selkeästi joo, koska se Töölö, vaikka sinne on helppo liikkua tältäkin suunnalta, niin se on vähän sellainen, että kun ei sinne ole sit muuta asiaa, niin ei sinne tule lähettyä. Ymmärrän hyvin. Eli tästä voisi päätellä, että vaikka täällä Hakaniemessä ja lähistöllä on paljon levykauppoja, niin tämmöinen keskittymä on positiiviseen suuntaan pikemmin. Kyllä mä väittäisin, että juuri näin, että kyllä ne asiakkaat liikkuu siellä missä niitä kauppojakin on. Että mä koen tämän puhtana synergiana kyllä. Minkälainen asiakaskunta teillä käy? Että onko se muuttunut tässä vuosien varrella? No ei se välttämättä hirveästi ole muuttunut. Se on kasvanut ja se on alkujaankin ollut aika laaja. Et meidän nuorimmat vakkariasiakkaat sanoisin, että ihan siitä 15 ylöspäin, toki nuorempiakin on, mutta ne ei ehkä ihan niin vakkareita sitten ole. Mutta hirveän laaja, mukava asiakaskunta meillä. Onko näissä nuoremmissa asiakkaissa jotain tiettyjä trendejä, että mitä uusi vinyylisukupolvi nyt ostaa? No, ne ostaa kyllä niitä ihan samoja klassikoita kuin vanhempi asiakaskuntakin. Et totta kai niin kun levyt saattaa myös maksaa aika paljon, alkuperäispainokset, niin ehkä nämä nuoremmat ostaa sitten niitä edullisempia painoksia ja nostaa myös CD-tä paljon. Mutta ennen kaikkea se on mahtavaa nähdä niistä nuorista, että ne on aika innoissaan, kun ne löytää jonkun levyn, mistä ne dikkaa. Tämä taloudellinen tilanne on ollut Suomessa jo muutaman vuoden aika haastava, niin näkyykö se miten levykaupan arjessa ja myynnissä? No kyllä se näkyy ja kyllä meille pari edeltävää vuotta on ollut ehkä koko historian haastavimmat. Et meillä nyt oli onneksi semmoinen hyvä tilanne siinä mielessä, että kun meillä on käytettyjen levyjen varastoa aika paljon, niin sit siinä vaiheessa, kun alkoi laskut kaatua päälle, niin pystyttiin pari kertaa tekemään sillä tavalla, että otettiin käytettyä levyä vaan vaihdossa sisään. Ja silloin meillä kuitenkin oli koko aika uutta levyä myytävänä sieltä NS vanhan varaston puolelta. Nyt kovasti toivon, että siihen ei tarvitse enää ikinä mennä, mutta kyllä se vaikeet oli. Sitten siellä Töölön päässä vielä siellä oli se Manskun remppa, mikä kyllä oli todella haastava välillä. No, mikä on kauppiaan henkilökohtainen suhde musiikki? Onko se nyt muuttunut, kun harrastuksesta on tullut business? No on se siinä mielessä muuttunut, että himasta tulee kuunneltua vähemmän levyjä. Täällä on pakko aamusta iltaa kuunnella niitä levyjä, mitä täällä on myynnissä ihan jo pelkästään kuntoarvioidenkin takia. Ja sitten tavallaan kun pääsee himaan, niin sitten nauttii siitä rauhasta, että ei mitään taustamusiikkia. Mutta oma levykokoelma on edelleen olemassa, eikä sieltä ole mihinkään lähdössä. Onko tämä oma maku nyt vaikuttanut siihen, mitä kaupassa myydään? Ihan siis kyllä varmasti on. Että en nyt jokaisen levyn takana henkilökohtaisesti seiso, mitä täältä löytyy, mutta kyllähän varsinkin uusien puolella, niin kyllä se hirveän paljon vaikuttaa. Totta kai myös työntekijäni Lasse niin vaikuttaa tässä. Hänellä on myös erinomainen musiikkimaku. Tällainen keräilijän näkökulmasta, mikä varmasti ihmisiä kiinnostaa, niin mikä on harvinaisin tai arvokkain levy, mikä on teidän kautta kaupalla tehnyt? No varmaan se on toi Wigwamin ensimmäinen levy, eli Hard and Hornin, se käsin tehdyllä kannella. Se oli 2 tonnia ja siinä ei kauan kestänyt, kun se lähti. Onko tullut vastaan semmoisia levyjä, mitä sitten ei ole halunnut myydä ollenkaan? On niitä vähän liikaakin tullut matkan varrella ja sitten kuitenkin niin kuin pitkäaikaisena keräilijänä itse, niin se oma puutelista on aika pitkä.
Mutta sitten kun tällä pitäisi jollain tavalla elää, niin tässä on kehittänyt semmoisen systeemin, että sitten jos tulee semmoinen levy sisään, mikä on siellä omalla puutelistalta, niin siihen todella paneutuu täällä kaupassa ennen kuin se lähtee kotiin. Ja sitten sanotaan, että noin 5 kuuntelun jälkeen, että jos sä oot sitä mieltä, että ei tää nyt ehkä ihan täysin tarvii olla siellä omassa hyllyssä, niin kyllä se sitten tänne myös jää myyntiin. Onko jotain sellaisia levyjä, minkä perään asiakkaat kyselevät jatkuvasti, mutta niitä on ihan mahdoton saada? On niitä. Mä en nyt välttämättä osaa nyt nimetä suoraan tällaisia, koska ne menee vähän trendeissä myös. Esimerkiksi tuossa kun Oasis teki paluun, niin kyllähän niitä levyjä alkuperäisenä painoksena kyseltiin ihan koko ajan. Ja niitä olisi toki mennyt myös uutena, mutta meillä ei niitä valitettavasti silloin ollut. Katsotaanko muutama semmoinen oma suosikki tai joku muu levy täältä sun valikoimasta, mistä sä haluaisit kertoa meille jotain? Joo, mä tos nyt hyvin tälleen, mitä nyt satuin keksimään täältä hyllystä. En ollut tähän valmistautunut millään tavalla, mutta no, käteen osui ehkä se kaikista tärkein jatslevy itselleni, mikä auttoi joskus aikoinaan ymmärtämään, mistä jatsista on kysymys. Voisin sanoa, että tämä on ehkä vähän liiankin ilmiselvä tältä saralta, mutta että jos joku vielä epäilee itse sitä, että kannattaisiko sitä jatsia kokeilla joskus, niin kyllä kannattaa. John Coltrane, Love Supreme. Hyvä valinta. Dinosaur Junior, jo suosikkibändi tai yksi suosikkibändeistä ihan jostain teini-iästä asti. Bach, ensimmäinen levy, minkä joskus kirjastosta CD-nä lainasin ja kolahti heti. Ei yhtään huonoa biisiä, melkein tulee kylmät väreet, kun Freaksiin lähtee käyntiin. Aivan täydellinen levy. Maailman paras bändi, yksi maailman parhaista levyistä, Velvet Underground ja Nico. Todella tärkeä ja uraa, itselleni erittäin tärkeä, mutta myös monella tavalla uraa uuttanut bändi, joka kehitti musiikkia ehkä enemmän kuin jopa Beatles. Bändin 4 ensimmäistä levyä klassikkokokoonpanolla, kaikki 5 tähden levyjä, osa jopa 6 tähden levyjä. No, miten sä näet, että levykaupan rooli on muuttunut tässä teidän olemassaolon vuosien aikana? No siis valitettavasti levykaupan rooli on muuttunut siitä, että siinä mielessä, että se on mennyt entistä enemmän verkkoon. Ja toki meillä on myös verkkokauppaa, tosin tällä hetkellä vain suomenkielisellä sivuilla, vaikka toimitetaan jopa Eurooppaan. Mutta että kivijalan merkitys tuntuu, että se on jollain tavalla laskenut. Siinäkin mielessä mä oon hirveän iloinen, että meillä kuitenkin käy asiakkaita myös täällä kivijalan puolella. Ja sieltä meidän varsinainen myynti edelleen tulee, mutta sitten samalla on tosi ikävä nähdä tämmöisiä ns-kasvottomia kauppapaikkoja netissä, jotka volyymiansa takia pystyy myymään esimerkiksi niitä uusia levyjä paljon halvemmalla kuin me. Ja en ole katkera, se on hyvä kun levyt myy ja silloin tämä vinyyliharrastus ja vinyylien valmistus pysyy myös elinvoimaisena, mutta tavallaan se myös tekee meidän kivijalkaliikkeiden elämästä aika paljon hankalampaa. Millaisia tulevaisuuden suunnitelmia Fresh Garbage Recordsilla on? No ainahan on kaikennäköisiä suunnitelmia, mutta sanotaan, että tämä muutto oli nyt sen verran iso steppi, että sitä pidemmälle ei olla tässä keretty vielä miettiä. Valikoima tulee varmaan pysymään aika lailla näissä formaateissa, mitä täällä nytkin on. Eli keskitytään vinylilevyihin sekä käytettyihin että uusiin. Pidetään CD-levyt, käytetyt CD-levyt, käytetyt kirjat tässä taustalla. Ja jos siihen jotain muuta joskus tulee kylkeen, niin se on sitten vaan sivutuote. Hienolta kuulostaa. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta. Kiitos tosi paljon.